Oletko törmännyt tilastokuvioon, jossa havaintoarvoista kertova akseli on katkaistu? Sinua on johdettu harhaan. Jos tilastokuvion asteikko ei ala nollasta, muutos tai esimerkiksi havaintoarvojen ero näyttää todellista paljon suuremmalta. Onko tämä kyllä tiukassa tämä? Onko nyt kyllä tiukassa tämä sipulin kumpari? Kuvassa olevassa esimerkkikuviossa asteikko alkaa arvosta 26,4 metriä. Tällöin jarrutusmatkan pituus rengasmerkillä 4 näyttää yli 3-kertaiselta verrattuna rengasmerkkiin 1. Asteikon arvoista kuitenkin huomaa, että todellisuudessa eroa on vain metri. Samalla kikkailulla jonkin asian kehitys saadaan näyttämään todellista paljon dramaattisemmalta. Tässä kuviossa on esitetty lapsiperheiden määrän muutos siten, että pystyakseli alkaa arvosta 550 000. Tässä puolestaan sama kehitys havainnollistettuna siten, että asteikko alkaa oikeaoppisesti arvosta 0.